DNR on lyhenne sanoista do not resuscitate, eli suomeksi ei elvytetä. Kyseessä on joko potilaan ilmaisema oma tahto tai lääkärin tekemä hoitopäätös pidättäytyä elvytyksestä silloin, kun katsotaan, että se ei enää hyödytä potilasta. DNR-päätös rajaa ainoastaan elvyttämistä ja muuhun hoitoon sillä ei ole vaikutusta. Sydämen pysähdyksen syyn taustalla on yleensä pitkäaikaissairaus. Se ei ole ohimenevä erillinen häiriö. Kun taustalla on toimintakykyä laskeva pitkäaikaissairaus, ei elvytyksestä pidättäytyminen ole vaikuttavan hoidon eväämistä, vaan luonnollisen kuoleman sallimista. On parempi pidättäytyä elvytyksestä kuin pitkittää kuolemaa rasittavilla ja kärsimystä aiheuttavilla hoitotoimenpiteillä. Elvytyksen ennuste on aina huono, kun puhutaan iäkkäistä monisairaista potilaista. Ympärivuorokautiseen asumispalveluun tullaan yleensä siinä vaiheessa, kun pitkäaikaissairaudet ovat aiheuttaneet toimintakyvyn laskua niin paljon, että arjessa on jatkuvaa avun tarvetta. Keskimääräinen hoitoaika ympärivuorokautisessa asumispalvelussa on alle 2 vuotta. Potilaan tarkoituksenmukaisen hoidon vuoksi on tarpeen tehdä hoitolinjaukset. Jos sairauksia parantavia hoitoja ei ole tai niitä ei voida käyttää, tehdään suunnitelma, joka turvaa potilaan mahdollisimman hyvän elämänlaadun ja oirehoidon. Tällöin puhutaan palliatiivisesta hoitolinjauksesta. Palliatiivinen hoitolinjaus on aina merkittävä päätös ja se kirjataan potilastietojärjestelmään diagnoosikoodilla Z51.5. Saattohoitopäätös tehdään, kun jäljellä oleva elinaika on päiviä tai korkeintaan viikkoja. Tällöin hoidossa keskitytään potilaan elämänlaadun vaalimiseen, oirehoitoon, hyvästien jättöön ja henkiseen tukeen. Saattohoitopäätös on merkittävä päätös omaisten valmistautumisen kannalta ja lisäksi se ohjaa hoitotiimin antamaan kuolevalle potilaalle hänelle kuuluvan erityishuomion.